Hirvee. Juomatehtissä olisi sult, puppeliplaster, sukarfree. Sukarfree, se ei aina kovin miellyttävää mieleyhtymä anna. Tähän tässä tuo. No, en tiedä. Maistetaan. Makeutusaineen maut tulee taas sieltä. Tässä on joku ihan hyvä maku. Alapumaku tuossa, mutta sitten sieltä tulee noin karvaat makeutusaineet. Ja nyt saa irti, mikä maku tässä olisi. Ei ole sanotakaan mitään. No. Ja tämä nyt just pystyy juoda, mutta... Yksi kautta viisi arvosanaksi. Noin. Mukavat päivät. Se on moro.